Morjes ja tervetuloa katsoa uutta videota. Tämän videon aiheena on halvan akkurälläkän esittely ja testaus. Ja otetaan tuote esiin. Eli tällainen Brukke. Tokmannilta ainakin saa tätä, en tiedä saako muualta tätä Brukke-sarjaa. Itellä sattuu olemaan porakone, akkukone, mikä on tätä samaa sarjaa. Ja meni ihan vaan sillä kauppaa, että tarviin rälläkän akuutisti. Ja niin ajattelin, että ostan joku halvan roikkamallin rälläkän. No menin sitten lähimpään Tokmanniin ja kattelin siellä hyllylle ja sattui olemaan vielä tarjouksessa. Normihinta olisiko tällä ollut 50, joka on sinänsä hyvin halpa akkumallin rälläkäksi. Ja tää oli tarjouksessa 37 €. Mä olin silleen, näitä oli yksi siinä hyllyssä, että tuon mä otan. Koska justiinsa sattuu olemaan, se ei ehkä olisi ollut niin kannattavaa, jos ei oo valmiina akkua, mutta sattuu olemaan akkukin valmiina, niin tässä ei meinaa sisälly akkua. Mutta katsotaan, että tekeekö tällä mitään semmoseen ohuen pellin katkomiseen ynnä muuhun. Niin sopiiko tää sellaiseen hommaan ollenkaan harrastelijalle? Tää on niinku Parksidelle kova kilpailija, että terveisiä vaan Rebelwerksille. Otetaan täältä sakset ja otetaan pidemmittä puheitta paketti auki. Katsotaan, että minkälainen vekotin kyseessä. No täällä on ensinnäkin tulee ohjekirjat ja täällä mainostetaan, että sama akku kaikkiin laitteisiin. Selvä. Sitten täällä on laikkasuoja. Tässä on näköjään tämmönen pikakiinnitys. Sitten täällä on itse rälläkkä, runko. On aika semmonen niinku kevyen, suhteellisen kevyen tuntunen, mutta ei tää nyt mikään kovin halvan tuntunen oo, että siinä mielessä. Tässä näköjään myös pystyy säätämään kierrosnopeutta. Täällä on 1 ja 6 välillä pystyy valitsemaan. Sitten täältä tulloopi yksi hiomalaikka ja sitten tällainen käsikahva, jonka pystyy asentamaan molemmille puolille tätä laitetta. Nyt tähän väliin ostin myös Parksidea, eli 12 kappaleen pakkaus katkaisulaikkoja, niin maksoi 4 €. Eli budjettilinjalla jatketaan. Oho. Pistetään tässä tosiaan tuli tämmönen hiomalaikka mukana, mutta mun tarvii katkaista ja varmaan monet käyttää kyllä rälläkkää niinku katkaisemiseen tai metallikatkaisuun tai muovi. Niin 125 mm laikka ja tähän 125 mm sopii, niin katsotaan. Pitäisikö meidän laittaa tää suoja tähän? Mitenköhän tää tähän niinku asentuu? Tällä vissiin. Sitten täältä lähti tää. Mitäs päin tää oli? No nyt on laikka asennettu tähän, niin kokeillaanhan tässä vähän pyöräyttää, että mitenkä tää lähtee.
Joo, kyllähän se tuntuisi toimivan, niin lähdetäänhän tuonne talliin testailemaan, että miten tällä miten tää metallia käskyttää. Jees, eli nyt ollaan autotallissa testailee, niin tässä on tosiaankin tällaista putkea, joka tää on niinku halkasijaltaan onttoa putkea, joka on halkasijaltaan 19 milliä, ulkohalkasia 19 milliä tämmöstä putkea, niin katsotaan miten tää leikkaa tätä. Pistetään se tähän ruuvipenkkiin kiinni ja sitten annetaan laulaa niin sanotusti. Siitä vaan ja sit katsotaan mihin tästä on. Joo. No nyt tälleen lyhkäisellä käyttökokemuksella voisi sanoa, että eihän tuo mikään raskaan paksua metallia pitää leikata, niin en suosittele. Tai jos paljon käytät, niin ei tuo mikään maailman tehokkain ole todellakaan. Toisaalta laikassakin on paljon, laikallakin on merkitystä, että tää on halvimpi, tai varmaan halvin laikka mitä löytyy. Niin silläkin on paljon merkitystä siihen, miten se katkaisee, mutta on tosiaan hyvä, että se kierroksia tuntuisi olevan, eikä se nyt ainakaan tämmöisessä hyydy. Että ihan kyllä mä uskon, että ihan autoon vähän helmaremontin tekoa tai muuta tämmöistä pientä rälläkällä, mitä pitää katkaista, niin kyllä se tuolla hoituu. Silloin tällöiseen harrastelukäyttöön, niin hintalaatusuhteeltaan kyllä erittäin pätevä oloinen. Ja tosiaan tässähän löytyy sitten, tää oli äsken täysillä kierroksilla, mutta voidaan kierroksia laskea. Nyt se on pienimmillä kierroksilla, että tarpeen vaatiessa löytyy sellainenkin ominaisuus, joka on sinänsä hyvä olla. Ja se on iso plussa mun mielestä, että akulla toimii. Se on, että jos tarvii vaikka johonkin viiä ja ei ole verkkovirtaa, tai vaikka sanotaan, että mökillä sulla on mökki jossakin ja siellä ei verkkovirtaa, niin tosi kätevä. Ja muutenkin ihan missä tahansa, niin ei tarvii roikkaa vedellä perässä. Niin sanoisin, että arvosanaksi hinta-laatusuhde, varsinkin tähän 3-7 € hintaan, niin ihan 5/5. Että kiitoksia tosiaan kun katselit videon ja pistähän kommenttia, että testataanko jotain muitakin Brucken tuotteita. Ja jos on jotain parannusehdotuksia, niin heitä kommentteihin ja katsellaan jotain seuraavaa testiä jossain kohti. Kiitoksia, että katsoit videon. Moro!